Joo, terve vaan kaikille. Minä olen Sini Kontkana ja tulen tosiaan tuolta Itä-Suomen yliopistosta ja toimin tämän valtakunnallinen Digierko-verkostohankkeen johtajana. Ja tässä nyt sitten mukana on näitä meidän hankkeen työntekijöitä. Kertokaa omat nimet. Moikka kaikille. Ilmari Hannula tuolta Helsingin yliopistolta Innokas-verkostosta. Jenni Airola Turun yliopistosta. Ja Satu Piispa Kala Itä-Suomen yliopistosta. No niin, eli meidän hanke on tosiaan kolmen yliopiston yhteishanke, eli Itä-Suomen yliopiston, Turun yliopiston ja Helsingin yliopiston yhteinen hanke. Ja tosiaan meidän hankkeen tavoitteena on luoda opettajille, tämmönen, opettajille ja opet, opettajan kouluttajille tällainen digitaalisen oppimisen ja opettamisen verkosto, jossa voitaisiin jakaa sitä omaa osaamista ja toisaalta oppia sitten myös muilta. Ja tuossa nyt ollaan hahmoteltu tätä meidän verkoston toimintaa tai tämän hankkeen toimintaa niin, että, että meidän hankehan pohjautuu oikeastaan sillä, että meillä kolmessa yliopistossa on käynnissä tämmöiset digierkokoulutukset, joista Jenni kohta kertoo sitten lisää. Ja he, muodostavat muodostaa jo lähtökohtaisesti tämmöisen maantieteellisesti Suomen kattavan verkoston. Ja, ja tämän Erko koulutuksen opiskelijat ja sieltä jo valmistuneet siis on nyt koottu yhteen tämän hankkeen puitteissa ja ollaan, ollaan tuota tutustuttu ja jaettu jo sitä yhteistä osaamista ja lähetty kehittämään tätä hanketta heidänkin toiveiden perusteella. Ja nyt sitten ollaan siinä vaiheessa, että, että tätä meidän hankkeen toimintaa aletaan jakaa myös ulospäin. Eli meillä on luotu tämmöinen Facebook-ryhmä. Tämä oli meidän hankkeen toimijoiden toive, siis meidän opettajien, jotka osallistuu koulutukseen. Heidän toive, että Facebook on se, se kanava, jossa tavallaan voidaan tätä yhteistä jaka, jakamista tehdä. Ja se on tosiaan avoin kaikille. Ja meillä on myös nettisivut, jota sitten nyt aktivoidaan ja jonka kautta pyritään ja blogin kautta pyritään sitten saamaan sitä meidän, meidän näiden digierko-opiskelijoiden osaamista ulospäin. Ja samoin, samoin, sitten tuossa keväällä jo yhden kerran webinaaria testattiin ja nyt sitten tästä eteenpäin meidän webinaarit on avoina myös muille ja, ja tuota, tosiaan niin sitten näiden meidän muiden verkostojen eli erilaisten hankkeiden kanssa, joita tuolla nyt on mainittukin, joiden kanssa tehdään yhteistyötä, niin sieltä kautta ja sitten innokas verkosto ja digikillan kautta pyritään saamaan sitten tätä meidän hankkeen ilosaunaomaa myös muille. Ja tosiaan meidän toimijoiden toive tai näiden digierkolaisten toive monestakin kohtaa on tullut esille, että he haluavat saada niin tutkimusperustaista tietoa tästä digitaalisesta oppimisesta ja opettamisesta, ja sillä lailla, sillä lailla sitten myös tämä opettajan koulutuspuoli ja erilaiset hankkeet on heille tosi tärkeitä sitten tavallaan takaisinpäin tulevaa tietoa. Meidän opiskelijat jakaa sitä omaa tietoa, mutta saavat myös sitten tätä kautta. Mutta Jenni, kerropa lisää sitten. Yes, eli tämä DigiErgo... On lyhenne opettaminen ja oppiminen digitaalisissa ympäristöissä erikoistumiskoulutuksesta. Tämä erikoistumiskoulutus on suunnattu opettajille eri koulutusasteilla. Ja tämä koulutus ei ole täydennyskoulutusta eikä se ole peruskoulutusta, vaan se on erikoistumiskoulutus, jolla on 2015 asetettu laissa-asema. Meillä tämä. Digierko on 60 opintopisteen kokonaisuus, jonka opettajat suorittaa työn ohella puolestoista vuodessa ja äh, kahdessa vuodessa. Meidän tavoitteena on tuottaa opettaja, jolla on erikoisasiantuntijuus digitaalisesta oppimisesta ja opettamisesta. Heillä olisi tällainen uusi rooli. Vähän niin kuin lääkärit tai psykologit voi erikoistua johonkin alaan, niin tämä olisi nyt opettajille vähän samanlainen, vaikka Tätä nyt ei ole missään, niin kuin, tästä ei saa virallista titteliä, mutta toki me toivottaisiin, että tämä asema vahvistuisi. Ja nämä opettajat tulee, tai osa toimii jo niin kuin sellaisessa uudessa roolissa siellä kouluyhteisössä opettajien ja hallinnon ja IT-palvelujen IT välissä. että He keskustelevat joka suuntaan ja pystyvät viemään viestiä eteenpäin. Näiden opintojen keskiössä on kehittämishankkeet, joita jokainen opiskelija tekee. Ja nämä opettajat tekevät sen oman kehittämishankkeensa siinä omassa työyhteisössä. Osa kehittää omaa opetusta, osa kehittää koululle jotain, osa tekee koko kunnan tasolla esimerkiksi uutta digiinfraa tai digipolkuja. Osassa hankkeet on laajennut jo ylikuntarajojen yksi esimerkki tästä, miten nämä opettajien omat kehittämishankkeet vaikuttaa, on meidän Turun yliopiston ensimmäisestä erkosta. Opiskelijoita oli noin 25. Heidän kehittämishankkeet kosketti 18 kuntaa, 80 koulua ja 1100 opettajaa. Eli pieni määrä opettajia pystyy vaikuttamaan tosi suureen määrään ja sitten nämä opettajat on löytäneet myös tällaisia uusia urapolkuja, kun normaalisti opettajalla vaihtoehtona nyt, jos haluaa edetä uralla, on monesti vain rehtorin työ ja siihen kaikki ei halua lähteä. Niin tässä on opettajista tullut digituutoreita, kunnan digiinfran kehittäjiä, muita tällaisia koulun tai kunnan tason digiasiantuntijoita, jotka sit on ihan palkattu uuteen työhön siihen, joko opettajan työn ohella tai sit on poistunut kokonaan siitä opetustyöstä. Tässä näkee vielä, että miten tämä meidän digierkolaisista koostuva verkosto on levinnyt ympäri Suomea. Näitä koulutuksia siis järjestetään Turussa, Itä-Suomessa ja Helsingissä. Ja esimerkiksi meillä Turussa on käynnissä kolmas koulutus ja Itä-Suomessa ja Helsingissä käynnistyy toinen koulutuserä. Digi on likemmäs sataa nyt jo. Joo. Ja nämä opettajat toimii eri kunnissa, osaan isoja kuntia, osaan pienempiä kuntia ja tästä ehkä jatkaa joku muu. Joo, mä kerron lyhyesti tuota, äh, helmikuussa podcastiin verkoston toiminta liikkeelle tuolla Helsingin yliopiston kasvatustieteellisen laitoksen Minerva Salissa kick-off tapahtumalla ja paikalla oli digierko opiskelijoita ja opettajia ja jo valmistuneita valmistuneita digierkolaisia. Ää, ensin sillä onkin oikeassa laidassa näkyy vahtokarkkihaasteen voittanut iloinen joukkue. Ää, ensimmäisenä iltana tutusteltiin ja luotiin pohjaa sille verkostoitumiselle, jotta päästiin, päästiin tutuiksi. No sitten toisena, toisena päivänä kick tapahtumassa meillä oli paneelikeskustelu, ja tuota, siinä oli moniammatillinen porukka, porukka ja a, ammattitaitoa ja asiantuntijuutta löyty. Ja tuota, ää, aiheena oli digitaalisen asiantuntijoiden kehittyminen, jakaminen ja verkostoituminen sen tukena. Siinä tultiin ehkä jollakin tavalla yksimieliseen päätökseen siitä, että, että ää, teknologia on, yksi osa-alue opetuksessa ja sen pedagogisen näkemyksen tärkeys on todella iso juttu. Keskustelussa pohdittiin myös esimerkiksi osaamisen kehittymisen seuraamista, eli opettajien osaamisen kehittymisen seuraamista, asiantuntijoiden jakamista sekä työyhteisön merkittävää roolia sen suhteen. Päivä päätettiin sitten verkoston toiminnan suunnittelulla ja sen perusperiaatteiden muodostamisella. Ja nähtiin tosi tärkeäksi se, että saatiin selville, mitä verkostolta haluttiin. Ja tapahtuma oli kyllä onnistunut ja kiva, kiva juttu. No, viime viikolla sitten oli tuota verkostomme syystapahtuman aika ja saavuimme koko isolla porukalla Turkuun. Ensimmäisenä päivänä torstaina, torstaina oli jälleen paneelikeskusteluaika ja jälleen kerran todella hieno, paneelikeskustelija porukka pääsi pohdiskelemaan erilaisia asioita. Siinä oli taustalla ajatuksena pohtia kysymystä, että onko digiloogista ollut jopa enemmän hyötyä kuin haittaa, hieman provosoiva. Mutta oikein sitä kyllä kumpusi loistava keskustelu ja tuota, oli kerta kaikkiaan mielenkiintoista sitä kuunnella. Ja sitten perjantaina noustiin laivaa ja lähdettiin Ulapalle verkostoitumaan lisää. Ja, ja tota, Tapahtuma aloitti silloin Digitonni-ohjelma, joka oli tämmöinen kymppitonnista muotoiltu tuota, niin, versio. Digisanastoa seliteltiin ja, ja oli kyllä oikein okay, hauska, hauska tuota, niin, käynnistys siinä. Opiskelijat vielä lopulta esitteli omat, omat hankkeensa ja oli kyllä todella mielenkiintoista, mitä oltiin saatu lyhyessä ajassa aikaiseksi. Noniin. ja mä kerron nyt ihan lyhyesti sitten, ää, tästä seuraavista asioista mitä tulee. Kannattaa seurata meidän blogia digierko.fi. me laitetaan sinne nyt noita viime viikolla kun valmistui noita postereita joita eti esiteltiin siellä laivaseminaarissa. Siellä oli jokaisesta valmistuneesta kehittämishankkeesta hyvät esittelyt niin ne tulevat tässä vielä tämän syksyn aikana tuonne meidän blogiin. Ää, Suosittelen lämpimästi, koska siellä on ihan sitä käytännön digipedagogista kehittämistyötä, jota on tehty kunnissa, kouluissa. Erittäin hienoja. Sini mainitsikin webinaarit. Me aloitetaan tuollaisella koulurakentamista koskevalla webinaarilla lokakuussa, ja sen jälkeen on tulossa vielä näitä lisää. Blogissa ja Twitterissä kannattaa seurata meidän viestintää. Kyllä me yritetään kertoa mahdollisimman tarkkaa. Ja sen lisäksi myös tässä hankkeessa tehdään tutkimusta meidän digierkoilta, kerätään aineisto he kerryttävät aineistoa, esimerkiksi heidän kehittämissuunnitelmat, tällaiset niin kuin henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat on, on meidän tutkimusaineistoa Ja me ollaan nyt juuri parhaillaan kysytty ja vielä kysymässä heidän digipedagogisesta kompetenssistaan kyselystä näistä varmaan tässä kanssa myöhemmin syksyllä lisää. No niin, tyysen tak, om har inga frågorna. Onko kysymyksiä vielä? Yksi kysymys ehdittäisi.